Niin, GB:ltä sit se oli kerran kävi toi Aleksi. Muita ei oo oikein näkynyt. Joo, mä en sit nuorisotreeneistä. Joo, mut sit siellä on muita kuin Jasuja. No kun ne on niitä judotehotiimiläisiä, ne käy niinku kerran viikkoa ja Jasuke ei se sanoi, että sehän ei käy enää nuorisossa. Joo. Kokki sen suoraan aikuisten ryhmään. Se käy vaan Jasun. Se käy maanantaisen, tiistaisen ja perjantaisen aikuisten ryhmään. Mä oon sanonut, kun se kävelis mun luota siihen. Se olisi hyvä oikeesti. Mä sanoin, että on ollut hyvin reenejä. Joo, se on ollut Aatmaa ja kaikkea vittua teikäläisiä. Eikä sekään vaan se, mutta siinä on se, että ne pääsee ennen kaikkea painiin. Ja sullakin on nyt se, että sitä ei esimerkiksi kisaaminen kiinnostaa. Jotakin se on itse, mutta on niin kisapainotteisia se ei niinku halua. Se on halu vaan treenailla olemaan se pääasetus treeni. Ei, sen takia se aloitti keskustelun mukaan näin, isi meidän pitää puhua. Joo, mistä? Minun motivaatio on rapistunut nuorisotreeneissä. On selvää sen, että aikuisten ryhmää, se on siinä. Se käy siellä joka maanantai tiistaina. Antti ja noin kattelee niitä sen perään siellä. Mut joo, mä sanonut, että se vois tulla ihan hyvin pyörähtää siellä. Hyvä Gleb! Se on se naisen Mut hei, kun muistatte, tuu hintasen, mikä se puli on. Keep control! Got the point! Take the ass! Yes! Go Gleb! Hyvä! Maybe knee on belly. Hey, knee on belly for points. Knee on belly for points. Good control. Inside! Posture up. Posture up! Posture up. And pass the card. Put his leg Control down! the knees. Put the leg down! Put his leg down. Good posture! Posture Yes! up. Go leg grab. Right. Pass the card. Pressure. Pass the card. Yes! Good control. Get control. Control. Got the point. Gleb, knee on belly! Hip down, Gleb! Hip down. Hip down. Knee on belly, Gleb! Change side! Good! Posture up. Posture up. Posture up. Nice. And pass the guard. Reverse! Posture up. Posture up. Posture up! Posture up. And pass the guard. Nice. Control. Good job! Control! Control. Cross face! Knee on belly! Knee on Gleb, belly. knee on belly and take them out! Knee on belly. Pekka, minuutti aikaa! Hip down! 2.5 minutes to Hip go. down! Knees off the... and hip down! Gleb, hip down! Yes! Yeah, that's right. Alle minuutti, töitä! Hip down, Glenn. Hip down. Käännä Niko, käännä! Let go of the head. Pass! Good! Posture up! 2 minutes, Gleb! 2 minutes to go. Control the hip, Gleb! Stand down. Hyvä! No niin, Vittu hyvä! Hyvä! Keep control. Calm down, calm down.
1.5 minutes to go, Gleb. You're leading by points. Глеб, 1,5 минуты. Руки держи с собой. Stay close. Secure the hand. Pressure and pull Pass the guard. Pass the control.